Seuraavana meillä lavalle astuu, ei paineita, Sofi Sälkkari ja Juuso Koponen, jotka vastaavasti viettäneet viimeiset 24 tuntia vääntäen, kääntäen, miettien, tutkien aihetta. Sofi on ulkomailla ja Suomessa työskentelevä vaate- ja printtisuunnittelija. Yksi lupaavimmista nimistä, jonka vaatteet näkyivät juuri Italian Vogueissa ja jonka mallista valittiin kansainvälisesti arvostun Hyöree-muotikilpailun finaaliin viime keväänä. Sofin mallistoissa näkyy intohimo väreihin, kuoseihin ja materiaaleihin, jotka yhdistyvät siluetiltaan klassisempiin vaatekappaleisiin. Ja hänen vaatteitaan esillä tällä hetkellä muun muassa Designmuseon Suomi Vuoden antologian näyttelyssä, joka vielä muutaman päivän on Designmuseossa pystyssä. Juuso Koponen puolestaan on avoimuuden ja generatiivisen suunnittelun taitava informaatiomuotoilija sekä Koponen plus Hildeen visualisointitoimiston perustaja. Lisäksi Juuso luennoi tiedon visualisoinnista muun muassa Aalto-yliopistossa ja Lahden taide- ja muotoiluinstituutissa sekä järjestää tietonäkyviksi seminaaria ja valmistelee ensimmäistä suomenkielistä perusteosta tiedon visualisoinnista. Tietonäkyväksi seminaari oli toissapäivänä, joten sä oot tuoreeltaan päässyt sit jatkamaan tätä tiedon uudella tavalla näkymäksi tekemättä. Hei, sen pidemmittä puheitta, lava on teidän. Hei. Moikka, mä oon Sofi. Juuso. Ja no, meidät tuossa jo esiteltiinkin, mutta ehkä siitä pystyy sen verran päättelemään, että meillä on aika lailla erilaiset tulokulmat ylipäänsä suunnitteluun ja työprosesseihin. Ja ehkä se oli tietysti mielestäni tämän projektin suurin anti oli päästä niin kuin pallottelemaan niiden kanssa. Meidän otsikko on tällainen. Joo, ja se lähti nyt niin kuin mun omakohtaisesta kokemuksesta siitä, että aika paljon ulkomaisessa mediassa ja haastatteluissa kaikessa, niin tosi usein tulee kysymys suomalaisille suunnittelijoille, että koet sä, että sun suunnittelemat vaatteet on niin kuin esittää jotenkin kokonaisuudessaan suomalaisuutta tai koet sä olevas suomalainen suunnittelija, niin mulle se on ollut tosi hankala kysymys, että mitä se suomalaisuus käytännössä on ja mitä se on niin kuin vaatetuksessa ja sitten niinku, että koska sitä ei ole tutkinut hirveästi ja jotenkin aina, että ei ole niinku paneutunut siihen omaan niinku perimään, niin tämä oli mun mielestä oiva jotenkin lähtökohta siihen, että meillä on suomalainen aineisto ja niinku tosi pitkältä ajalta, niin lähtee tutkimaan sitä sillä niinku vaatetuksen kautta ja arkivaatetuksen kautta ja ehkä mahdollisesti sitten loppujen lopuksi saada joku fiksumpi vastaus sitten niihin haastattelukysymyksiin jatkossa. Tässä muutama kuva työprosessista niin kuin näkyy tosiaan. Voitte ehkä arvata, että kumpi on kumman näistä työprosesseja. Eli meikäläisellä on aika tällainen tekninen lähestymistapa, että kädet saveen koodin kanssa heti kun vaan pääsee. Ja sulla on vähän analogisempi, enemmän muistikirja on kovemmassa käytössä. Joo, musta oli mielenkiintoista kans, niin kuin, että me ollaan niin, että meidän lähtökohdat on niin erilaiset ja se tausta, että miten me tehdään töitä. Ja että millä tavalla me sitten pystytään jotenkin hyötyä tai luoda jotain semmoista, mikä on molemmille mielenkiintoista ja niin kuin on jotenkin ajankohtaista samalla. Napua Guinnessistä oli sentään molemmille apua tasapuolisesti, mutta mä voisin vähän kertoa siitä, että millä tavalla me lähdettiin liikkeelle. Eli tämä oli tavallaan se kysymys, että lähdettiin pohtimaan mä luulen, että me otettiin aika selkeästi sellaiset roolit, että mä olin ehkä enemmän sellainen vähän niin kuin mahdollistaja tai että ikään kuin sulla oli se varsinainen sisältöpointti siinä ja mä ikään kuin yritin kehittää sellaisia välineitä, joiden avulla se saataisiin jollain tavalla järkevästi tehtyä. Ja se tarkoitti siis sitä, että me yritettiin sieltä Finnasta kaivaa informaatiota ulos ja me sitten huomattiin aika nopeasti, että se Finnan valmis haku, vaikka se on todella hyvä, se on hyvin helppokäyttöinen, niin siinä on muutamia puutteita, eli se on selkeästi tarkoitettu
ihmisten käytettäväksi, mikä ei ole tietysti mikään huono asia, mutta mulla oli itselle sellainen halu, että haluaisin käyttää sitä koneella ja saada sieltä isoja määriä hakutuloksia, joille voisi tehdä jonkinlaista analyysiä. Ja toinen ongelma, mikä siinä haussa on, että siellä ei pysty tällä hetkellä tekemään hakua sen perusteella, että näytä vaan avoimet aineistot. Eli me jouduttiin rakentamaan itse oma hakukone sen päälle, jota vilautetaan kohta, mutta minä koodasin sellaisen niin kuin, tavallaan bootstrapatin hakukoneen, joka teki Finnan aineistosta hakuja niin, että se näyttää vain avoimet aineiston tulokset. Linkki on lopussa, jos joku haluaa kokeilla sitä itse. Se on aika buginen kyllä. Tässä on ehkä tämä suunnittelun lähtökohta, jota me lähdettiin pohtimaan, eli sä voit avata sitä vähän lisää. Että kun meillä on noin avoimet aineistot, että millä tavalla me pystytään niistä rakentamaan joku semmoinen käsitys, että mitä se suomalaisuus ehkä nykypäivänä on vaatetuksessa ja just sen niin kuin arkipukeutumisen kautta. Ja mä lähdin sieltä tosi avoimesti hakemaan niin kuin aika perusavainsanoilla niin kuin vaatetus, muoti, mutta toisaalta niin kuin välttää niitä semmoisia tyypillisiä muotikuvia, että niin kuin enemmän sen niin kuin arkipukeutumisen kautta ja miten ihmiset yleisesti on pukeutunut 1900-luvun alusta about 70-luvun asti. Et mä en halunnut tulla ihan tänne niin kuin moderniin nykypäivään asti, mutta pitää sen aika semmoisen niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin etsiä semmoisia klassisia elementtejä, jotka näkyy siinä arkisessa pukeutumisessa ja mikä sitä yhdistää. Ja sitten lähin niinku sen Finnan kautta ja sitten Juuso auttoi niinku käytännössä jäsentelemään sitä infoa, että mitä sieltä Finnasta löytyy ja millä tavalla me voidaan niinku järjestää sitä informaatiota ja käyttää sitä infoa hyväksi, mitä sieltä niinku tulee. Ja varsinkin, että sitten loppujen lopuksi niin tätä prosessia tai niinku tiettyä protoa varten, minkä te näette myöhemmin, niin me tarvittiin niinku avointa materiaalia, niin sitten tällä hakukoneella, minkä Juuso kehitti, niin pystyttiin hakemaan sit niinku siitä isommasta määrästä research-kuvia, niin ne avoimet aineistot, joita me voidaan niinku itse käyttää kollaasimaisesti tai millä tahalla muuten. Ja yksi näkökohta, mikä siinä lopullisessa prototyypissä myös näkyy, että jollain tavalla tuoda näkyväksi sitä luovaa prosessia. Eli hirveän useinhan me suunnittelijana toimitaan niin, että me käytetään jotain Google-kuvahakua ja otetaan sieltä juttuja ja rakennetaan niiden päälle jotain. Niin tässä on niin kuin Finnan kuva-aineistolla tehty samaa ja tehty se niin kuin eksplisiittisesti näkyväksi, että mistä ne kuvat tulee, joka ehkä auttaa hahmottamaan jotain kiinnostunutta ihmistä, joka niin kuin, joko on kuluttajana kiinnostunut tai sitten mahdollisesti ehkä ajattelee niin kuin alalle ammattilaiseksi myöhemmin ryhtyvänsä, niin näkemään, miten se luova prosessi voi kulkea. Mutta mä vilautan sitä hakukonetta. Me tehtiin itse asiassa useita hakukoneita. Tässä on tämmöinen perushakukone, jonne kirjoitetaan hakusana, ja sitten se lähtee hakemaan kuvia nyt tässä tapauksessa aihesanalla jats. Se pikkasen aikaa miettii, ja sitten niitä alkaa tulla sieltä. Ja se tosiaan näyttää ainoastaan nyt sellaiset kuvat, joissa on joku avoin lisenssi. Me rajattiin, tai ei tehty rajausta ihan niin tiukasti kuin ehkä olisi pitänyt, koska itse asiassa hirveän iso osa noista Finnan avoimista aineistoista on tämmöisellä ND-lisenssillä, joka periaatteessa kieltää muunneltujen teosten tekemisen, mutta me nyt ajateltiin, että ei me niitä varsinaisesti muunneltu. mutta joka tapauksessa tuosta nyt näkyy esimerkiksi, että näissä jatskuvista 78% oli avoimia. Se oli ihan hyvä prosentti. Kaikissa aineistoissa se ei ollut luolittavasti läheskään näin korkea. Tämäkin nyt näyttää vain 100 ensimmäistä tuolla hakusanalla tulevaa tulosta. Tässä näkyy sitten niin kuin tätä research-kuvamateriaalia, mitä mä olin hakenut sieltä. Ja tässä on niin kuin, miten sitä sanotaan, mikä on niin kuin avoimen vastakohta. Tekijänoikeuksella suojattu. No niin, just se. Ja niin tässä on niin kuin yleisesti kuvia, mitä on löytynyt 1910-luvulta about 70-luvun puoleen väliin asti. Ja mä huomasin, että semmoisia yhdistäviä tekijöitä on niin kuin tietynlainen niin kuin siluetin selkyys ja tietyllä tavalla niin kuin, jonkinlainen niin kuin hillitty klassisuus näkyy aika usein tuossa niin kuin siluetissa ja muutenkin semmoisessa niin kuin suomalaisessa olemuksessa mun mielestä. Ja sitten kun mä oon itse niin kuin kuoseihin tosi paneutunut mun omassa töissä, niin mua kiinnostaa just se, millainen kuosimaailma on niin kuin näkynyt, niin tosi semmoiset
klassiset raidat, ruudut ja aika paljon myös niinku erilaisia kukkakuvioita. Ja mä näen tänne, että niinku nämä kukat ja tämmöiset tulee niinku tästä suomalaisesta luonnosta, että me ollaan niinku tosi lähellä sitä luontoa, niin se jollain tavalla niinku mun mielestä tulee myös aika luonnollisesti sieltä mukaan kuviomaailmaan myös. Ja tässä nyt on sitten ikään kuin muutama sananen siitä, että mitä me lähdettiin hakemaan tällä prototyypillä. Eli rakennettiin tällainen, todellakin se on nimenomaan prototyyppi, se on hyvin keskeneräinen, sitä ei missään tapauksessa voi julkaista oikeasti vielä. Mutta se on ikään kuin verkko- tai mobiilisovelluksen prototyyppi, ja ideana on nimenomaan se, että se voisi tuoda tätä luovaa prosessia jollain tavalla näkyväksi, miten niitä vaikutteita haetaan, miten olemassa olevia aineistoja yhdistetään uudenlaisella tavalla, mutta mahdollisesti sitä voisi käyttää myös suunnittelija itse omana työvälineenään, auttaa hahmottamaan omaa työprosessiaan, mutta me nyt ei vielä ihan hirveän yksityiskohtiin päästy sen kanssa, että mitä kaikkea sillä mahdollisesti voisi tehdä, mutta ehkä meidän pitää näyttää se, niin näette itse, mistä on kyse. Eli tässä on nyt tällainen ikään kuin verkkosivu, jossa on kolme erilaista tällaista asukokonaisuutta, ja sitten siihen on linkattu, että mistä Finnan aineistoista nämä mallikuvat ja muut on haettu, joista siihen on haettu inspistä. Ja nuo kuvat itsessään noissa aukeavissa ikkunoissa toimii sitten lisätietolinkkeinä, josta pääsee Finnan siinä kyseiselle sivulle. Eli tässä tapauksessa kolme naista ryhmäkuvassa Mäntsälästä sivulle. Niin, siinäpä se yksinkertaisuudessa sanon. Ehkä joo, niin näissä oli niin kun, ehkä pointtina se just niin jollain tavalla hahmottaa omien luonnosten kautta, että mitä se suomalaisuus voi niin kun nykypäivänä modernissa maailmassa olla, ja jollain tavalla myös tuoda sitä niin kun luovaa suunnittelutyötä, että just katsoa ne, että mitkä ne linjat yleisesti vaatteissa on ollut, että just se aika klassinen siluetti, aika semmoiset niin kun selkeät suuret linjat, mutta sitten etsiä semmoisia niin kun niin kuin elementtejä niistä vanhoista kuvista, mitkä on toistunut monissa kuvissa, ja kerätä niitä jotenkin palapelinä yhteen ja luoda jonkunlainen niin kuin moderni kokonaisuus oli tässä pointtina. Ja sitten ja samalla niin kuin jollain tavalla, että sit jos niin kuin tämä olisi jotenkin avoin sit loppujen lopuksi, niin mun mielestä se olisi aika mielenkiintoinen niin kuin kuluttajanakin nähdä, että millä tavalla eri suunnittelijat toimii ja millä tavalla suunnittelijat yhdistelee näitä niin kuin erilaisia aiheita keskenään, että tähän voisi jatkaa niin kuin tosi pitkälle, koska tässä on vaan niin kuin periaatteessa yksi aihe, mistä on lähdetty, mutta usein just se suunnittelu lähtee, niin kuin, että yhdistetään tosi erilaisia komponentteja yhteen, niin tätä voisi käyttää mun mielestä siinäkin tosi hauskasti. Ja jos vielä palataan siihen itse työprosessiin, niin mulle oli jotenkin hirveän mielenkiintoista päästä itse näkemään muotisuunnittelun tavallaan. Työprosessi tietysti hyvin lyhyt veto, vaikka aika vähän nukkumiseen ja syömiseen uhrattiinkin tunteja, niin ei niitä työtunteja nyt silti ihan niin kuin määrättömän monta ollut, mutta pääsi näkemään vähän sitä, että miten se prosessi etenee. Ja kuvamateriaali, mitä sä olit kerännyt, oli musta todella hauskaa ja niin kuin todella hauskoja kuvia ja persoonallisesti tyylikkäästi pukeutuneista ihmisistä. Jotenkin mielikuva ehkä Suomesta on, että muoti olisi jotenkin uusi asia täällä, niin tämä avasi silmiä tässäkin mielessä. Voisin vielä näyttää noin linkit, jos joku haluaa itse kokeilla, miten nämä toimii. Nämä ei sitten toimi esimerkiksi iPhonein selaimella, nämä räjähtää ihan täydellisesti, että ihan turha lähteä sillä katsomaan, mutta jos on Chrome-selain käytettävissä, niin sillä näiden pitäisi molempien toimia, mutta ne on erittäin huonolaatuista koodia, bugittaa pahasti. Mä luulen, että siinä oli oikeastaan isoimmat pointit, mitä meillä oli. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitos. Kiitoksia Juuso, kiitoksia Sofi. Upeeta.